Lennari uusi voide. Ja sitten me pelataan nyt Happy Wheelsia. Odottakaapas pikku hetki. No niin, ja sitten palattiin tänne. No niin, sitten ruvetaan pelaamaan tämän kanavaan ensimmäinen video. Ja en ole muuten esitellyt itseäni. Mutta minä olen kuitenkin uusi voide ja sitten pelataan Happy Wheelsia. No niin. No niin, ja sitten otetaan tämä ladingi. Lading. Okei. Niin ääne. Sitten laitetaan vaikka tämmöinen. Katsotaan osaanko minä edes pelata tätä. Tämä on minun ensimmäinen kerta kun mä pelaan tätä. Minun tuttavuus kertoi tämän minulle. Ja mä oon tässä videossakin vielä mukana seuraamassa vähän lisää. Älä nyt puhu. Vitsi. Katso sieltä tuttavuus. Mistä mun tuntuu? Ja tässä taustalla on vähän jopa semmoista meininkiä, että älkää heikkaa mitään. Meillä ei kohta omaa. Älkää sit häiriintykö, jos puiskitaan. Kun meidän pitää vähän suunnitella, että tää on mun eka video. Niin kato. Joo, haluatko laittaa tuon koko näytöksi ton, niin silloin se on ehkä vähän parempi. Joo, mene tonne menuun. Joo, tonne menuun. Sitten laita toi koko näyttö. No, näyttäisikö nyt vähän parempi? Se on ihana. Tän saattaa näyttää vähän sieltä aika huonolta, kun te saatte tämän videon. Olemme. Joo. Niin, te voitte tehdä hänelle voitte tehdä hänelle kenttiä. Lähettäkää vaikka nimellä uusi voide, niin sitten käy sitten jossain videossa katsomassa ja pelaamassa niitä kenttiä. Ja muistakaa tykätä. No, otetaan vaikka vastuutonis. Se on vastuuton äiti. Olkoon vaikka pikkupaviaani. Kato. Sä oot Pokemon, sä oot Pokemon. Onko? Sä oot Pokemon. Onko mä? Pokemon. Onks se niissä? Ja mä oon Pokemon. Pokemon on mukaan, se on mun kotini. Koti pitää tietenkin ottaa mukaan. Moi. Pikachu. Pikachu se pitää tappaa. Pitääkö tehdä sun jotain? Oi, pitää. Älä, ei väki pois. Älä mene siihen. Hyi. Selvisit sen. Ei, sä kuolit. Pain, auta. Mä testaan. No niin, nyt sä vaihdat kameraa. Nyt sä vaihdat, että nyt sä seuraat tuota lapsea. Hei, koira. Hei, liikuttaa tuota lapsea. Ei, pystytkö sä liikuttaa tuota lapsea? No niin, siitä oli taas tosiaan ensimmäistä. Ja tuolla tosiaan meidän pikkusiskot. Niin ne on suihkussa. Ja älkää häiritkö. No, mä yritän kiloilla mahdollisimman vähän.
osata. Ei osata. Vaikka se pitäisi kyllä jokainen kouluikäinen pitäisi osata kiroilla. En olla koulussa. Oo. Me ollaan kato 6-vuotiaat, me molemmat. Katsotaan mun kiva 6-vuotias ystävä, siis mun kollega. Kollega isoveli. Siis brother. Se on brother. Big brother. Isoveli. Sä oot mun... Ja mäkin tein sit Sä oot mun smart brother. Mä teen myöskin kanavaa Emeli 9 käykää katsomassa. Siellä on jo yksi video ilmestyy, mutta se on niin surkea. Se on niin surkea, että... Se on joku YouTubeen. Kyllä laittomasti. Ja nouse! Ei! Oh yeah, baby. Buda. Eiköhän tää video olisi tässä. Werner voita. Tästä tuli kyllä yllättävästi. Tästä tuli kyllä